Moi vaan kaikille meikäläinen ja oikein paljon tervetuloa Mixed Arcade-videon pariin. Oikein hyvää uutta vuotta kaikille katsojille. Tervetuloa. Toivottavasti tykkäätte. Hei, jos tykkäätte, heittäkää peukku uuden vuoden kunniaksi. Kertokaa, että minkälaisia uuden vuoden lupauksia te olette tekemässä, tehnyt tai haluaisitte luvata, mutta tiedätte jo, että ette pysty siihen. Esimerkiksi joku karkkilakko, niin ei semmoset tuu viikkoa kauemmin kestämään. Ainakaan mulla. Voi olla, että on semmosia henkilöitä, jotka siihen pystyy vähän kauemmin aikaa kuin minä, ja todennäköisesti onkin, mutta ei siinä sen kummempia. Jättäkää videolle paljon kommentteja, paljon tykkäyksiä, paljon tilaajia, jakakaa videota eteenpäin, jos te koette, että on hyvä. Me lähdetään pelaamaan Mixed Arcadea, ja syy, miksi mä itse asiassa kuvailin Mixed Arcadea, on se, että nyt on uusi vuosi, uudet kujet, ja kokeillaan vähän jotain uutta ja jännittävää, jotta me saadaan vähän kanavaa kasvatettua taas pitkästä aikaa. Ja selvitetty oikeasti, että mitä te kaikki katsojat haluatte, että mä teen. Sieltä tuli paljon erilaisia minipelejä viime videoon kommentteihin, niin mä totesin, että hei, että näiden perusteella mun melkein fiksuinta vaan mennä pelaamaan Mixed Arcadea ja katsoa, mitä te tykkäätte siitä, että meikäläinen pelaa minipelejä. Mä en ole mitenkään erityisen hyvä näissä, mutta ei siitä se kummempia. Oikein nautinnollista YouTube-videon katselua ja nähdään minipelien parissa. Heipä hei ja näkemiin. Tervetuloa tosiaan ensimmäisen minipelin pariin. Nyt näyttää siltä, että pelataan Dragon Escapea. Mapissa Blue Orchid. Elikkä vissiin orkidea. En mä tiedä. Joka tapauksessa me pelataan Kitellä Jumper. Ja toivotaan, että me ollaan hyviä tässä. Mä en oikeastaan ole ikinä tykännyt tai osannut pelata Dragon Escapea, joten okei, siinä tuli kaksi syytä, tai syy toiselle argumentille. Mä en ole koskaan tykännyt, koska mä en ole koskaan osannut pelata Dragon Escapea, ja toivotaan, että tää menee hyvin. Jos ei mene hyvin, niin toivotaan, että meillä on ainakin hauskaa. Tervetuloa videon pariin, ja hyvää uutta vuotta kaikille. Toivottavasti teidän vuosi 2020 on ollut kaikesta huolimatta ihan elämisen arvoinen, ja teillä on ollut hauskaa jo jossain vaiheessa elämää edes. Ja mä en toivo kellekään mitään muuta kuin oikein hyvää uutta vuotta 2021 vuodelle, ja saa nähdä, mitä se vuosi tuo tullessaan. Toivottavasti pelkkiä hyviä asioita. Ja joo. Mä vähän pelottaa toi, kun toi räpyttelee siipiään toi lohikäärme tuossa ihan korvan juuressa, joten mä en tiedä, kuinka nopeasti me ollaan kuolemassa. Mutta toivotan, että ihan pian. Mä oltiin kakkosia! Hei, hyvä, me ei edes kerätty kuolla vielä. Ja me päästiin näin pitkälle. Ja Fabian for Hood voitti tän matsin, mutta ei mitään, me hypätään suoraan seuraavaan matsiin. No niin, ettei aiheesta yhtään komiikkaa puuttuisi, niin meillä on Dragons seuraavaksi. Me pelataan tämmöisiä lohikäärmeaiheisia pelejä tosi paljon näköjään. Ja tämän minipelin idea, jos joku ei tiedä, niin on se, että tää on katsotaan, onko mitään selitystä itse asiassa. Oppista. Ei näytä olevan mitään selitystä näin alkuun, mutta me spawnataan tännekästi saarelle. Joo, jonkinnäköinen saari. Ja meidän pitää väistää lohikäärmeitä niin kauan kuin pystytään, ja viimeinen elossa oleva pelaaja selviää. Ja tässä pystyy samalla lailla liippaamaan kuin äskeisessä minipelissä, että jos me nyt lennetään, niin me ei ihan heti kuolla. Mutta tässä ottaa faalmamakea tosi herkästi, ja se on se, mihin hyvin useasti ainakin minä tunnun kuolevan. Pysytään mahdollisimman korkealla ainakin näin aluksi. Itse asiassa jos mennään ihan puuhuosta. Puihin mennään tänne ja joo. No se oli ehkä ihan tyhmä idea. Ihan pikkusen tyhmä idea, koska puita ei enää näköjään oo. Niin me mennään mulla on yksi HP! Hei, tää on kivaa! Se lohikärmi tulee! Okei, mä oon elossa, Mä en oo kauan elossa. Mitä mä teen? Okei, no niin, nyt. Me ollaan vielä elossa, toistaiseksi. Ei olla kauaa! Ei todellakaan olla kauaa! Onneksi noista lohikäärmeen osumista ei ota varsinaisesti damagea, vaan siitä, kun sä lennät ylöspäin. Tai muuta. Joten me ollaan sinällään ihan safe vielä, vaikka meillä ei kauheasti HP:tä olo. Aaaaaah! Se tulee! Lohikäärmeet! Heitä mut ylös! Ei!
Hei, me kuoltiin! No mutta hei, me hypätään suoraan seuraavaan minipeliin tästä. Ja joo. Ja tervetuloa seuraavan minipelin pariin, joka näyttää tällä kertaa olevan Evolution. Ja tuota, joo, tästä pelin ideana on se, että me tapetaan joku, ja kunhan meitä ei tapeta, niin me voidaan mennä kyykkyyn johonkin pieneen nurkkaan ja evolvata seuraavaksi mobiksi ja taistella lisää. Eli me ollaan mobeja, jotka evolvaa aina uudeksi mobiksi. Ja tuota, tosiaan, hei, tälle päivälle, tai tänä yö, huominen aamu, pysykää oikeasti turvassa, älkää rupeeko leikkiin niiden rakettien kanssa. Kaikilla ei välttämättä edes ikää ostaa raketteja, mutta jos te nyt jostain syystä olette saaneet raketteja haltuun, niin pysykää turvassa. Ei kellekään mitään harmeja nyt siitä, että vuosi vaihtuu, niin pysytään turvassa, pysytään pinnalla, ei mennä hukkumaan, ei jäädytä pihalle, siellä on kylmä. Joo, pysytään muutenkin sellainen niinku elossa, koska ei ole kiva, että kellekään sattuu mitään. Okei, mä kuolin. Sä meinaat evolvaa siinä. Jos kukaan meinaat tappaa sua. Okei, pystytään täällä piilossa. Jes, saatiin luovattu. Elikkä me ollaan nyt spidereita. Ja joo, toivottavasti te tykkäätte tästä ideasta, että mä teen minipelejä. Jos te ette tykkää, niin hei, jättäkää kommenttia, niin mä vaihan suoraan takaisin PvP:hen tai johonkin vastaavaan, mikä on teidän mielestä sitten kivempaa. Ja joo, evolvataan tässä nurkassa, että toivottavasti ei kukaan tule meidän selkään. Jes, päästiin. Hyvä. Me ollaan creepereitä. Okei, elikkä nyt me tavallaan pystytään räjäyttää. Sulphur bomb on meidän ability. Okei, se kombos meidät. ei sille ei voi mitään. Okei. No ei mitään, me päästään vielä. Meillä on vielä mahdollisuus voittaa tää peli. Pystytään evolvaan nyt. Yes, me saatiin evolvattua! Okei, elikkä tuolla Jovannalla on viimeinen viimeinen mobi menossa, hän taitaa olla kana. Okei, me päästään siihen mobiin. Päästään viimeiseen mobiin nyt. Yes, okei, elikkä me päästään nyt tulee kana myös. Ja nyt meillä on edelleen mahdollisuus voittaa. Tämä on meidän viimeinen mahdollisuus. Okei, me pystytään näköjään heittämään munia. Se kana tappoi meidät. Ehkä. En mä tiedä, saiko se sitä? Se meni evolva. Voi ei. Nyt se taisi voittaa tän kyllä. Ei mitään, tää on ollut tosi hyvä peli. Joten se on kyllä ansainnut voittonsa. GG, hyvin pelattu Jovanna. Me hypätään seuraavaan minipeliin taas. Ja tervetuloa seuraavaan minipeliin. Tänään pelataan Gladiatorsia. Eli yksi meikäläisen kanavalla aikaisemminkin vierailun minipeli. Tää on semmonen, mistä mä tein semmoista. Mä en tainnut tehdä sarjaa, mä taisin tehdä pari asiavideota tässä minipelissä, jotain striimipalveluita ja muita. Mutta ei mitään, me mennään tänne ja katsotaan, että mitä me voidaan tehdä. Elikkä meillä on täys lobby, elikkä 16 pelaajaa, joten me saadaan ihan nahka-armoreista asti eteenpäin ymmärtääkseni 1v1 pelaajaa. Elikkä tää on niinku tavallaan oman alan peli nyt, kun me päästään PvP-ettämään porukkaa vastaan. Joo, katsotaan miten tää menee. Pitäisikö bovata? Ehkä mä en vielä bovaa. Bovataanko? Ei bovata vielä. Nyt se ottaa bovi. Okei. Okay. Yes. Käydään katsoa täällä, että miten tällä menee täällä. Onko se hyvä?
Okei, okay, no aika tasasia. Se ei näyttänyt mitenkään erityisen hyvälle. Ne teki ihan suoraan miakkafaitteen, ei käyttänyt Rodia. Ja taisi käyttää bovit heti alkuun. Joten katsotaan, että miten tää menee. Mutta tää näyttää ainakin siltä, että haluaa bovata. Okei, okay, mä missasin. Se hakkas meitä boville, eiku rodilla, anteeksi. Ja sit se hakkas meitä kädellä, se varmaan pelas rullalla. Ai ai, voi ei sille. Miks mä saan tämmöset bovifaittajat mua vastaan? Ei tää kivaa. Aua! Jes, me saatiin sekin. Me päästään viimeiseen. Me ollaan taas Jovannaa vastaan. Oi oi, tää on vaikee. Tää on jotenkin huomattavasti parempi kuin kukaan muu täällä lobbyssä. Mä en tiedä, minkä levunen tää on, mutta ei tää ihan noobi ainakaan oo. En tiedä, osaako tää PvP-tää, mutta mä en ainakaan osaa. Voi ei. Saa nähdä, miten tää menee. Oi, vitsi. Mun piti ottaa bovi. Onneksi en ottanut, se olisi voinut osua. Just. Se ottaa taas bovi esiin. Just. Jou. Ei sitten. Ei respektoita toisen PvP-tähän toiveita. Ollaan reiluja sitten. Ei se vieläkään osunut. Nyt se osu. Loppuuko sulla arvit kohta kesken? Nyt taisi loppua. Tähän se ei ihan olettanut, että tää peli menee. Se taitaa hävitä nyt. Jos mä juoksen pakoon, niin sä häviit! Yes! Se ei ihan olettanut, että tää menee kyllä näin. Ei mitään, hypätään vielä seuraavan minipelin pariin, katsotaan mitä se menee. Ja tervetuloa taas minipelin pariin. Pelataan mikrobattleja tällä kertaa Dusty Mapissa, sanotaan näin helposti. Ja mikrobattle idea on se, että meillä on 4 pikkusta tiimiä, jotka jokainen PvP tää taas kuolemaan asti. On pari eri kittiä, on pelkkä miakka, on archeri, sit taitaa olla joku miner kitti tyylisesti, että sä menet niinku maan alle ja pelailet siellä, kunnes sä kuolet. Menetettiin polhopeen. Sitten regenaa jotenkin huomattavasti hitaammin. Ainakin se tuntuu, että regenaa huomattavasti hitaammin kuin normaalisti. Täällä ei mitään sieni soppaa, että pääsee regenaa nopeammin. Okei, mä menetin mun 2 arvia tohon just. Ihan tyhmä hetki. Oho, Jovanna on meikäläisen tiimissä, joten sitä ei tarvi pelätä tällä kertaa. Yes, hyvä. Me hypätään tälle puolelle. Täältä. Mennään tälle saarelle. Okei, me saatiin siitä. Meidän tiimi sai yhden tapo. Taas. Onks kukaan muu tiimiä tappanut vielä? Ei. Yes. Good job. Good job. Siitä tuplatappo meikäläiselle. Elikkä se on 3-3. Punaista vastaan vihreät. Let's go, let's go, let's go. Aha, vitsi, se rakensi lumijuku. Mäkin rakennan lumijuku. Mä sain joku tehtävän sitten tehty. Jes, siitä. Yksi tappo. Au. Ai niin joo, tää lähtee tää aluekin näköjään pienenee koko ajan. Se on 2v2. Jovan ei oo kuullut vielä. Mä menen ihan tähän keskelle. Mä toivon, että mä saan arrovin. Au! Mä en sosuu. Jes, mä osuin. Oho, se kuoli siihen! Nice!
Aha, se sai sen tapon siitä. No ei mitään, GG. Saatiin voitto siitäkin. Tällä kertaa taas Jovannan kanssa. Ei mitään, hypätä vielä ainakin kahteen minipeliin. Tähän ekstra pitkä video vuodenvaihteen kunniaksi. Näköjään Monster Maze. Ei leikata tätä videoa tässä välissä. Mennään Vulkan Ubappiin. Se kuulostaa siltä, että me halutaan just sinne. Ja me otetaan Jumper Kitti. Koska me ei haluta bodybuilderia. Koska me ei haluta mennä mobiin läpi, eikä me haluta snowballeria, koska me ei haluta hidastaa ketään, eikä me haluta repulsor. Mä en tiedä mitä se tekee, mä en tiedä, nyt mulla on tuommoista kittiä. Mä halutaan jumperit, me voidaan hyppää niiden juttujen yli aina välillä, jos tarvii. Okei, eli zombie big manien kanssa me lähdetään tonne suuntaan, me lähdetään tästä suoraan. Hopi hopi, sit mennään. Let's go, let's go, let's go. Hop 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 hop. Noni. Ei oltu ihan ekoja, mutta Jovanna made it to the safe bad first. Jovanna on hyvä pelaa näköjään. Joo, pysy vaan siellä. Never mind, ei se ollutkaan niin hyvä. Ei mitään, asia ok. Jovanna ei ole näköjään meidän kanssa enää minipeleissä. Ai ai. Se oli ihan hyvä, kun se oli täällä mukana, mutta ehkä ruvettiin puhua vähän liikaa siitä, joten palataan taas siihen, että meikäläinen on tämän videon tähti. Tähti! Tai itseasiassa, no joo. Niin, no kyllä mä nyt vähän olen. Mä tässä höpisen itsekseni ja te vaan sitten jälkeenpäin katsotte tämän videon, niin sitten mä annan sen tavallaan sen tähtipallon teille, että jokainen katsoja on oma niin sanottu tähtensä, kun se on niinku jos mä kuvaan videot, niin te katsotte videot, niin sitten niinku kaikilla on hyvä mieli. Ollaan ihan rehellisiä, mä en tiedä kellä on hyvä mieli sen jälkeen, kun kuuntelee tämmöstä höpötystä jostain tähtipelaajista ja muista. Et en tiedä kuinka monella on hyvä mieli sen jälkeen, kun on kattonut meikäläisen videon, mutta toivotaan, että jollekin tulee hyvä mieli. Jos ei tule hyvä mieli, niin toivotaan, että ei tule pahakaan mieli. Sinne lensi joku pelaaja. Okei, meitä on 3 jäljellä. Iso paha susi. Huijui. Mä mietin sitä ratkaisua, että pitäisikö musta striimata joku päivä. Älä nyt tänne tule. Pitäisikö musta striimata joku päivä jotain minipelejä tai muuta. Et jos te niinku ihan oikeasti tykkäätte näistä minipeleistä, niin todellakin näitä kuvaillaan lisää. Tää on oikeasti ihan hauskaakin. Ja tuota, minne meidän pitää mennä? Tänne. Okei, me käytettiin meidän hyppy tuohon. Nyt meillä on straight line tästä. Mä en saanut vieläkään, mä en ole vieläkään ekana. Voi ei. Kai me taidettiin olla jo kerran ekana, mutta ei se mitään. Okei. Okay. Mä voitin! Achievement get ninja. Noni, meikäläinen voitti tänne. Me mennään nyt vielä yhteen ainoaseen minipeliin ja sitten tähän video alkaa olla tässä, joten nähdään siellä. Tervetuloa seuraavan minipelin pariin. Pelataan Super Paintball. Mapissa Forestry Lookout. Elikkä pelataan jossain puumapissa värikuulasotaa. Käytännössä. Ja pelataan rifle kitillä, elikkä kivääri, ja sitten on shotgunin machine gun, ja sitten oli joku, mut mä en nähnyt mikä se oli. Shotgunissa todennäköisesti tulee semmonen aika lyhyt range, mä en halua kovin lähelle porukkaa mennä, joten me pystytään, katsotaan millainen ampumisrange tässä on. Okei, se ampuu aika nopeasti. Riflex. Tää ei kumminkään niinku ollut niin sanottu assault rifle, tää oli vaan rifle, joten ajattelin, että kivari olisi vähän hitaampi, mutta ei sitten. Mitä muuta? Okei, juostaan pakko. Au! Mun selkään tultiin. Ai ai. No, toivotaan, että joku meidän tiimiläinen tulee revaan mut. Eikä käytä noita revausputtuja itteensä niin kuin mä tein. Revatkaa mut, please. Come on! Mä oon ihan siinä. Revatkaa mut. Please. Kaverit. Please. Ei, come on! Sulla oli revauspottu kädessä! Älä jaksa! Revatkaa mut! Hei! Ei toi oo kivaa!
Ei tommonen oo kivaa! Okei, katsotaan mitä näillä menee nyt ilman meikäläistä. Okei, toistaiseksi näyttää menevän ihan hyvin, ne on jopa joholla kahdella pelaajalla. No tässä näyttää yksi kuolevan jopa. Okei, me ollaan joholla, se on 5v1. 6v1. Ne on revannut jonkun. Ne ei revannut mua, ne revas jonkun muun. Okei, tääkin revas pelaajana. Ohoho, tää koetti vastusta ja revaa mua. Se taisi olla jopa se, joka tappoi mut. Okei, no, ei se mitään, toi kuoli. Mennään katsoa, täällä on matsit kesken. Ai. Oliks se siinä? Ei. Häh? Missä se? Ah, no niin, et se oli siinä. Joo, ei mitään, mut hei. Tää oli sen verran tylsä minipeli, että me hypätään vielä yhteen ainoaseen minipeliin. Ihan vaan sen takia, että me saadaan jotain hauskaa sisältöä vielä kerran tällä videolla. One in the quiver! Yes, onneksi me ei lähetty mihkään. Mä haluun jumperkitin. Yes. Mulla on ollut niin ikävä tätä. Mä tykkään tästä. Tää on niinku mun lempipeli, niin sanotusti. Ollut joskus. Half Moon Island voitti, mä en tiedä kuinka paljon mä tykkään tästä. Mutta tää on semmonen niinku tosi action-täytteinen minipeli. Elikkä tässä vaan hakataan toisia ja ammutaan toisia, ja jokaisesta tavallaan arrovista, niin sä saat yhden tapon, ja sit kun sä oot vissiin 20 tapossa, niin sä voitat tämän minipelin. Jokaisesta taposta saat yhden arrovin lisää. Niin kuin näin. Ja nyt kun mulla ei ole arrovia, niin mun kannattaa melkein mennä miakkafaittaa. Ehkä. Ihan parista osumassa tapat jonkun. Mä kuolin. Mä tapoin. Mä en saanut siitä tappoa. Harvemmin sä miakkafaiteista saat oikeesti sitä tappoa, että se menee siihen aika lailla. Oho! Hoho! Nice! Ai niin, meillä on tää double jumpi. Mä kuolin sille. Mä kuolin. Mä voitin! 17! 20! Jes! Se olikin nopee! Ei mitään, mut hei! Niin kuin sanoin, toi on tosi action-täytteinen minipeli, ja toivottavasti tykkäsitte tästä meikäläisen videosta tällä kertaa. Jos tykkäsitte, hei muistakaa, että tykkäys, tilatkaa kanava, jakakaa kanava mahdollisimman monelle tutulle Discordissa, Instagramissa, ihan sama. Mulle melkeinpä, että jokainen, joka vähänkään tykkää Minecraftista, niin tavallaan tavoittaa tämän videon, koska tää pitäisi olla, minipelit pitäisi olla semmonen, että pitäisi niinku mahdollisimman moni voisi tykätä tästä. Joten jos te haluatte tästä jonkinlaisen sarjan, niin jättäkää tykkäys, tilatkaa kanava, jos ette sitä vielä tehnyt. Ja me nähdään seuraavan hassu videon parissa, joka tulee ensi vuoden puolella. Ja se olisi mun osalta tämän vuoden pelailut aika lailla tässä, joten kiitos kun katsoitte. Ja hyvää uutta vuotta, nukkukaa hyvin ja kiitos tästä vuodesta. Mun näköjään tuli oma päätuhon. Ei mitään, no niin, kiitti, moro!